olen Kisu ja mä olen tällaisessa laukkuratsiassa. Ehkä mä epäillään jostain, en tiedä, mutta katsotaan mitä täältä kassasta löytyy. Itse kassi on tosi vanha. Mä oon tosi huono laukkujen ostaja. Mulla on muutama kassi, mitä mä käytän ja ne menee ihan puhki yleensä. Tää oli silleen yllättävää, että mulla on tämmönen suhteellisen hyväkuntoinen laukku nyt mukana. Okei, ensimmäisenä löytyy laturi ja puhelin siellä laturin päässä. Ja puhelimia mä jotenkin onnistun hävittää. Mä oon melkeinpä aina. Mä oon hävittänyt tosi monta puhelintaa, mutta myös varastettu näitä. Niin mulla on niitä tämmösiä iPhone-koteloita himassa aika monta. Se on oikein hyvä puhelin kyllä tuo. Sitten tää löytyy lompakko. Palataan tähän myöhemmin, koska siellä on paljon kamaraa. Sitten täällä löytyy tämmöiset kuulokkeet, josta Henkka Niemistö on ylpeä, koska häneltä nämä ostin. Nämä on erittäin hyvät Oppon kuulokkeet. Ja miksi minulla on tämmöiset kuulokkeet on se, että mä oon... Nämä on siis niin uudet, että täältä löytyy myös tää silikonipussi. Niin mä oon niin paljon reissussa, että näillä on sitten hyvä tarkistella miksauksia tai masterointeja ja on semmoset luotettavat kuulokkeet, nämä kuulokas ihmiset. Sitten täältä löytyy hiuslakka. Nimittäin Vellan superset. Kyllä pysyy tukka kunnossa. Ja sit meiltä löytyy... Jaha, tää on varmaan tän takia, mutta nyt tänne sit pyydettiin tähän murha-ase. Tällä saattaa kaivota vaikka lentokoneen ja toki harja pitää olla myös mukana. Aika yllättävän siisti tää laukku nyt, mun täytyy sanoa. Mä oon aika sellainen järjestelmällinen ihminen, niin mä vihaan sellaisia räjähdyksiä. Sit mulla on kynä. Eikö se ole aika siisti? Ja avaimet. Tämän mä oon saanut eräältä hyvin rakkaalta lapselta. Tää on Disco-Lisko. Hän on aina matkassa ja sit mulla on kultainen ananas myös. Tän löytää nimittäin laukusta aina, jos on avaimet ihan pohjimmaisena, niin missä se ananas on. Ja sit jos tulee nälkä, niin yrittää lipasta sitten huulirasva. Mut joo, tää oli aika tylsä laulu. Täältä ei sit tule enää mitään ulos. Tämä on joulupukin kanssa. Tämä on peräisin Lontoosta, ei New Yorkista. Olin siellä, koska mulla hajosi lompakko, vaan täysin levähti, kuulkaas, niin kävin sitten hakemassa uuden lompakon. Ja täältähän löytyy sitten, tää on mielenkiintoinen, nimittäin täältä löytyy sitten kaikki. Täältä löytyy huulipuna. Toinen huulirasva. Pari tamponia. Parkkikortti ja joku kortti ja toinen parkkikortti. Sitten tämmönen tavallaan kortille tää suo just jotenkin erillisenä tuolla. Sehän auttaa. Rahaa. Settejä on. Ihan nämä peruskortit on S-kortti ja plussakortti ja IKEA Family kortti. Joka taitaa olla mun äidin. En mä tiedä, sit täällä on kolikoita. Sit me ollaan oikeastaan kyllä käyty meitsin jutut läpi. Kyllä nää pärjää ihan hyvin. Yksi nainen yhden päivän.